1962 Leinolat perustettiin ja alkuvaiheessa tehtiin rakennuspeltitöitä ja asennettiin ensimmäisiä ilmanvaihtolaitoksia. 70-luvulla rakennettiin omat toimitilat ja aloitettiin oma valmistus. '80-luvun alussa laajennettiin toimitiloja ja lähdettiin lamaan karkuun Irakiin, missä olemme 7 vuotta rakentamassa ammattikouluja. Samaan aikaan Vaasassa kehitettiin ja kasvatettiin tuotantolaitosta. '90-luvulla aloitettiin yhteistyö Popi Companyn kanssa ja perustettiin Vaasa Mechanics. Popi on erikoistunut postilaatikoihin ja Vaasa Mechanics ohutlevymekaniikkaan elektroniikkateollisuudella. Meille Popi Companyssa oli yrityksen perustamista lähtien selvää, että toimintamme rakentuu hyvien yhteistyökumppaneiden kanssa tekemiseen. Valmistuspuolella suurin yhteistyökumppanimme on vaasalainen Leinolat Oy, jolla on myös 10% omistus Popi Companysta. Tämän yhteistyömallin etuina ovat laatu ja toiminnan joustavuus. Yhdessä tekeminen, tulevaisuuden suunnittelu ja tuotteisiin vaikuttaminen on kaiken A ja O yhteistyössämme. 2000-luvulla Adiapatix syntyi ja alettiin hakea tukijalkoja myös yritysostojen kautta. Adiapatix on erikoistunut korkeatasoiseen eristämiseen. – 2000-luvulla ostettiin myös Uira ja Kilkanen Oy. Tänään meitä on ryhmässä 6 yritystä. Leinolat, Leimek, Adiapatix, LV Leinolat, Uira ja Kilkanen. Tarjoamme asiakkaalle laajoja metallialan palvelukokonaisuuksia.